Lumimatti on tuote turvalliseen lumen pudottamiseen katolta. Tuote koostuu 3 varsiosasta, halkaisuterästä ja lapaosasta. Lumimattia on helppo ja nopea käyttää turvallisesti maasta käsin. Lapa leikkaa lumen paloiksi, halkaisuterä puolittaa palasen ja lumi liukuu muovia myöten alas. Veitsiterää vaihtamalla voidaan lumimattia käyttää lumen pudottamiseen myös katonharjalta käsin. Tämä terä uppoaa ja halkaisee lumipaakut katolta. Huolehdi turvallisuudestasi työskennellessäsi katolla. Käytä putoamissuojia. Lumimatti peruspudotin. Lumimatti veitsiterä. Hanki Lumimatti nyt!